Harry ja Ron, olen pahoillani, mutta tämä voi tulla järkytyksenä. On tapahtunut taas hyökkäys. Voi ei, kuka nyt? Olen todella pahoillani, mutta teidän ystävänne neiti Granger löydettiin kangistuneena kirjaston läheltä. Olen käskenyt kaikkia oppilaita pysymään oleskeluhuoneissaan. Minulla on huonoja uutisia eritoten sinulle, herra Weasley. Ikävä kyllä siskosi Ginny on kadonnut. Epäilemme, että hänet on viety salaisuuksien kammioon. Voi ei! Mitä me nyt teemme? Hämmäkäk sanoi, että kun salaisuuksien kammio viimeksi avattiin, eräs tyttö löydettiin kuolleena vessasta. Entä jos hän ei koskaan ole ollenkaan lähtenyt siitä vessasta? Entä jos hän on edelleen siellä? Murjottava myrtti! Ron, mene tyttöjen vessaan etsimään murjottava myrtti. Minä menen etsimään Lockhartin. Lockhartin? Miksi ihmeessä? Hän on sentään pimeyden voimilta suojautumisen opettaja, ja sillä hyökkääjällä on taatusti jotain tekemistä pimeyden voimien kanssa. Selvä! Tavataan sitten tyttöjen vessassa! Kaikkini on ihan kunnossa, Harry! Älä huolehdi, Ron. Me pelastamme hänet, ja sitten salaisuuksien kammio suljetaan ikiajoiksi. Daisy Doddridge. Harry Potter, Albus Igby, Greg Jossan, Dork Crispin, Dorkas pidetty. Perusti säätiön Ahdi, Crisp, Yardley, Edgar Straw, Adalbert, Chauncey, Daisy Doddridge. Vuotavan noidankattilan ensi Bertie Bott, Herpo Kuri, Hengist, Paracelsus, Kaspar Shingleton, Godric, Paracelsus, Hengist, Herr Bertie Bott, Daisy Doddridge, vuotavan noidankattilan ensimmäinen omistaja. John Adalbert Edgar Stroa, Chauncey.
ajatus. Syty jo! Kuvoitus! Kuvoitus! Harry Potter. Montaki tornitus.
Harry Potter, Albus, Igne, Felix, Greta, Josanda, Dorka, Crispin, Yardley, Edgarst, Adalbert, Chansi, Daisy, Bert, Herpok, Hengis, Paracelsus, Kaspar, Montaki, Tornitus, Velhoshakin mestari 1506-1588. Tapan sinut. Professori Lockhart lähti juuri. Hän oli kuulemma menossa...
Siipirdium lentiusa. Cassandra Wablatski. Harry Potter, Alp, Igne, Fili, Gre, Jös, Dork, ja Adac, Cassandra Wablatski. Kuuluisa ennustaja, joka kirjoitti usvattoman tulevaisuuden. Tule tänne. Tule.
Helttalintu!